Tervepä kaikille. Maxi HQ. Ja mä aloittaisin nytten tämä on ihan uudelta pöydältä aloitettu YouTube-kanava. Eli nyt tää on niinku ensimmäinen video, mitä mä nyt uppaan tänne. Oon kuvannut yhden Minecraft-episoden. Eli se tulee huomenna luultavimmin. Heti kun mä saan renderöidä. Ja niin. Ja sitten olisi kiva, jos te laitatte niinku kommentteihin, mitä pelejä mä voisin pelata. Eli siis ihan mikä peli vaan. Suurin piirtein mikä on niinku ilmanen. Mä ajattelin, että mä voisin pelaa Slenderia. Tai Minecraftia tulee ehkä enimmäkseen. Ja ehkä Black Opsiakin voisi tulla, koska mä en omista siis HDPVR, niin kyllä en voi tehdä mitään oikein semmosia kommenttaruita mun koneella ja ei oo vasti pelejäkään kuin Minecraft ja Slender. Mulla on jotain muutakin, mutta ehkä enimmäkseen mä haluaisin tehdä tästä. Mutta joo. Siis, niin, klikkiä. Ois ihan kiva, jos saatais vähän tehdä tähän videoon. Koska subeja nyt on se semmonen 10 kai tällä hetkellä. Tai onko meillä enemmän? En tiedä. Mutta joo, mä nyt tähän kuittaan, että kiitos kun katsotte. Klikkiä ja kommenttia, ois kiva kun tulis. No joo. Moikka!